Hyvä podcastin kuulija. Tämä podcast on syntynyt rakkaudesta oppimiseen ja uteliaisuuteen maailmaa kohtaan. On niin paljon kiinnostavia asioita, joita voidaan yhdessä tutkia. Tiede voi avata meille oven maailmankaikkeuden salaisuuksiin. Historia antaa meille mahdollisuuden oppia menneisyydestä ja ilmiöt ympärillämme herättävät kysymyksiä, joihin etsitään vastauksia. Tämä on Mitä tulisi tietää. valmistautuminen alkoi viikkoja etukäteen. Ensimmäinen askel oli sitoutuminen tiukkaan ruokavalioon, joka sulki pois monia elintarvikkeita, kuten mausteet, ruuat, suolan, sokerin, fermentoidut tuotteet. Puhdas ruokavalio oli tarkoitettu puhdistamaan kehoa ja valmistelemaan mieltä tulevaan kokemukseen. Viikon aikana aloitin myös meditaation ja hiljentymisen harjoittamisen päivittäin, Tavoitteena oli laskea stressitasoja ja avata mielesi vastaanottamaan syvempää tietoisuutta. Lisäksi otin yhteyttä kokemuksen kokeneisiin ihmisiin saadakseni neuvoja ja tietoa siitä, mitä odottaa. Saapuessani seremonian tuuksi jännitystä ja kunnioitusta. Seremoniatila oli valaistu kynttilön ja täynnä aromaattista suitsuketta. Istuimme piirissä ja shamaani tai seremonian vetäjä ohjeisti meitä avoimuudesta ja kunnioituksesta ajahuaskaa kohtaan. Kun ajahuaska otettiin, tunsin ensin pientä pauvoinvointia, mutta se antoi pian tien syvemmälle tietoisuuteen. Matka oli intensiivinen, värikäs ja moniulotteinen. Kohtasin omia pelkojani, menneisyyden kokemuksiani ja näin selvästi omat vahvuuteni ja heikkouteni. Seremonien jälkeen tunsin fyysisen ja emotionaalisen kevenemisen. Ikään kuin taakat olisivat poistuneet. Kokemus jätti minulle voimakkaan vaikutuksen ja se vaati aikaa sulatella ja ymmärtää. Jälkikäteen tunsin suurta kiitollisuutta mahdollisuudesta kohdata itseni syvällisellä tavalla ja integroida oppimani elämääni. Sampo Kaulanen, mitäs kuulostaa chat gpt kokemus ajahuaska seremoniasta No joo, kuulosti kyllä, että aika hyvin on tekoälyn niin sisäistä nyt on ainakin tuon valmistelun puoleen ja sitten tuota itse saa sitä, niin sitä, prosessiakin. Että kyllä se niin tosi hyvin on kopannut asiasta kiinni, että silloin kun itsekin lähinnuihin tai on käynyt, niin kyllä siinä on niin se ennakkovalmistelu erittäin tärkeässä roolissa. Ja nyt viimeksi kun menin, niin mulla oli toista kuukautta tosiaan aika kevennetty ruokavalio ja siihen ei kuulunut no, tuota puolivalmisteita eikä Suola jätin pois paria viikkoa ennen seremoniaa ja sokerit on pekeen, ja Seksistä ei puhuttu mitään, mutta seksiäkään myöskään ei saa harrastaa. Ja kaikki päihteet toki pois ja lääkkeet ja sun muuta. Et kyllä siinä on niinku tosi, tosi huolellinen se ennakkovalmistelu. Ja jos har harrastaa tuota meditointia tai jotakin muuta mielen, mielen tuota, kanssa työskentelyä, niin ne on tosi suotavia. Ja itse asiassa niinku tuo seremonia menoa, niin kyllähän se on joka kerta... Se, Mulla on nyt varmaan parikymmentä seremoniaa takana, niin joka kerta mulla pelottaa ihan suunnattavasti mennä sinne. Ja se on niinku semmoinen, kun sitä ei tiedä koskaan, että mitä sitä tulee, niin se, että tuossa oli autoaksissa tehty, niin se ei jää aina paikkaansa. Että kyllä, itsellä on ollut tosi hevejä settejä. Ja välillä on niinku yhden seremonian jälkeen ollut, että me en enää ikinä tulee tähän. Ja kun sä tiedät, että niitä on vaikka kolme vielä kutkeen tulossa, niin se on ihan ihan tota karmeaa. Mutta näin ne sanoo ne sepäät siellä, että aivaska tai tämä äiti lääke, niin se antaa sen, mitä ihminen tarvii, ei sitä mitään pyytää välttämättä. Ja tota, näin se on tehnyt. Miten sä löysit tien tähän maailmaan? Tämä on maailmallakin muuallakin, kun meillä Suomessa on nyt nostanut tavallaan uudestaan päätä, niin aika trendikäänäkin vaihtoehtona. Miten sä päädyit kokeilemaan ensimmäisen kerran? No tota, ei, ei, mulla ei ollut mikään kauhea into lähteä näihin psykedeileihin, että minun psykedeilikokeilut ensimmäisen kerran oli vuonna 2010 umpikännissä Amsterdamissa, meni siihen ja rouskasin semmoisen yliannastuksen ja se oli ihan tota hirveän kokemus. Ja me en, me en ole sen jälkeen niin kuin, palannut siihen asiaan ja ajatellut, että tuo ei ole ainakaan niin kuin meikäläistä varten, mutta tuota, Kyllä se on tässä vuosien varrella sitten, kun on tuota kärsinyt kaiken maailman näistä mieleoikuista ja häiriöistä ja on kuitenkin koittanut löytää apua niihin terapian keinoin ja kaiken maailman keinoin, mitä niitä on ikinä nyt ollutkin tarjolla ja sitten ei ole oikein niinku löytänyt sellaista ratkaisua, niin tämä alkoi olla niinku siellä korttipakassa niitä viimeisiä keinoja ja sitten mä olin tutkinut aihetta ja sieltä lukenut, että moni on niinku kokenut positiivisia vaikutuksia näistä psykedeeleistä. Ja mulla oli ensimmäinen, ensimmäinen tota mitä me otin, niin oli tämmöinen UFO Alvarius Sammakon myrkky, mitä, mitä tota poltettiin. Ja se oli tota aikamoinen semmoinen kylmä sukellus niin tuonne tietoisuuden maailmaan, niin tota, mä huom Huomasin, että siinä on jotain niinku pointtia ja me vaimon kanssa sitten juttelin sitä kokemuksesta. Ja mulla oli niinku pari kuukautta sen jälkeen niinku tosi semmoinen vaikea Vaikea vaihe, koska se tuota, hajotti jotenkin tuon koko minun mielenrakenteen, että siinä meni aikaa niinku kasaillessa, mutta tota. sitten oli tutkinut tämmöstä dokumenttia kuin The Medicine, missä kerrottiin tästä Aivaskan hommasta ja varsinkin niin tämä Taita huoninton, joka on tuota kulumpialainen perinteinen tämmönen, miksi sitä nyt sanoo, parantaja ja tota se, siinä oli aika paljon sellaisia juttuja siinä dokumentissa, että se alkoi niinku kiinnostaa ja kun mulla vaimo innostui asiasta, niin katsottiin sitten ihan Googlen kautta, että missä hän näitä järjestää. Ja ensimmäinen paikka, mikä sieltä tuli, niin oli vain rytmiä ja se oli tuolla Kostarikassa. Niin me sitten päätettiin varata matka sinne ja lennettiin rytmiä ja se on semmoinen käsittääkseni maailman ainoita semmoisia mestoja, missä niin kohtuullisen turvallisesti pystyy tekemään näitä retriittejä. Että siellä on tota 24H niin lääkärit paikalla ja sitten siellä on tosi, tosi tarkkaa, niin kun katsotaan, että ketään sinne otetaan enää, niin tota, se tuntui semmoiselta turvalliselta paikalta lähteä sitä tuota koittaa. Ja sinne me lähdettiin ja se oli, se, oli se ensimmäinen seremonia, se oli ihan karmea oksentamista ja itsensä kohtaamista ja kaikkea semmoista. Ja mulla oli niinku seuraavana päivänä semmoinen olo, että me ei niinku pakkaa laukut ja lähde helvettiin täältä, että se oli niin, niin tympeä se homma. Mutta ne sanoi, että se kuuluu siihen prosessiin, että nyt vaan pitää niinku lusia läpi. Ja niitä oli kolme seremoniaa vielä tulossa ja mä ajattelin, että ei helvetti tästä, ei selviä oikeasti hengissä. Ja jostakin sain kuitenkin voimaa kaivettua ja kävi ne kolme muutakin. Ja sen päätteeksi sitten huomasin, että kyllä siinä niinku sen, sen, neljän seremonian aikana ja se viikon, mitä siellä vietettiin aikaa, niin kyllä se antoi niinku elämää semmoisia eväitä, mitä ei olisi välttämättä ehkä niinku tässä ihan kotioloissa saanut kaivettua itsestä ulos. Ja tämä on niin kauhean hähmystä, kun ihmiset kysyy, että mitä sinä näkee, niin ei se... Mulla on aika harvoin ollut mitään semmoisia värikkäitä tiiäksi, näkyjä tai semmoisia. Geometrisia kuvioita, niin. niitä puhutaan paljon. Joo. Mm. Ei, se on enemmänkin, niin kuin se tulee jotenkin semmoisena niin tietovirtana ja sitten se, se näet ja käyt läpi omaa elämää juttuja, mitä olet läpi elämässä kokenut ja tämmöisiä. Et se on niin semmoista aika tuskallista ja me luulen, että mulla oli niin semmoinen, että se noinkin hyvin on toiminut, niin olin Siinä vaiheessa niin kypsä jo omaa elämääni, niin että mä olin niin päättänyt, että mulla niin me antaa mun kaikelle, että Pääasia, kunhan sitä samaa paskaa ei enää tuu, mit mitä on niinku jauhannut tässä vuodesta toiseen, niin mä oon niinku, aivan kaikelle, niin sit se ilmeisesti au au aukoi jotakin porteja ja sitten se niinku se, se homma lähti liikkeelle. Ja mä oon nyt siellä Kostarikassa käynyt kolme kertaa ja nyt tuota, pari kuukautta sitten, tai kuukausi vähän rapeasti kävi Kolumbiassa ja joka reissu on ollut yhtä raskas, se ei siitä kevene kyllä yhtään mihinkään ja tota en tiedä. Kyllä se varmaan viisi, viime kerrallakin lähti painoa varmaan joku viisi kiloa pois ja tuli oksennettua taas vaikka mitään. Mutta tuota, samaan aikaan, kun ne sano, moni kyselee sitä, että eikö se ole niinku tympää sitä oksentaminen, mutta se on ehkä enemmänkin niinku semmoisena puhistumisen merkkinä tulee niin kehostakin, kun se käytä asioita läpi ja sitten se fyysisesti oksena tulos, niin sitten tulee niin mieleyhtymiä, että sieltä oikeasti niinku lähteekin sitä kamaa veikkaan. Että se liittyy paljon siihen puhistautumiseen ja samalla sitten siinä on kaikkea muutakin fyysistä ripuloijaa ja kaikkea kouristellaan. Niin, se, ja, niin. Tälleen niin tavantallajalle maalikollahan se kuulostaa niin kuin jotenkin kammottavalta kokemukselta. Mutta onko se niin, että, että niitä kammottavia kokemuksia myöskin tarvii sit siinä mielessä, jos on tuollainen tilanne esimerkiksi, sulla on, että nyt oli niin kuin enough is enough tätä paskaa. Niin sitten, että tulee vielä joku sellainen, mitä ei ole kokenut, joka tuntuu sillä hetkellä niin kuin vielä kammottavammalta, niin ehkä sekin auttaa pistää asioita perspektiiviin. Auttaa se pistää. Ja sitten kun tuolla mielellä ja keholla tuppaa olemaan semmoinen selviytymismekanismi, että jos sulla on elämässä ollut niin raskaita tai vaikeita hetkiä tai jotakin tapahtumia, niin se monesti niin hautaa tuonne alitajuntaan ne, ja ne ei ole, ei välttämättä sulla niin pinnalla tässä arkeektiivisuudessa todellisuudessa, mutta ne silti on siellä jossakin pinnaa alla piilossa ja se vaikuttaa sinun päivittäisiin käyttäytymiseen ja aika vakavasti. Niin tämä, tää lääke tuppaa semmoinen, että se kaivaa ne sieltä esille ja se ei ole unesti kohtaamaan ja kattoon läpi. Ja sen takiahan ne on niin monesti kohtuullisen epämiellyttävää niin sillä lailla katsoa sitä, koska se tulee niin raatorheellisesti esille. Kuinka ja... tarkkoja ne niin kuin on, siis kun puhutaan, että tulee sä kohtaat näitä muistoja ja kokemuksia, niin onko ne niin kun, että sä katsoisit elokuvaa, katsoksesi sitä kolmantena persoonana vai niin kuin ihan itsestäsi vai pystyykö sitä kuvaamaan, onko se niin kun, sillä tavalla vai onko se vaan pääasiassa sellaisia niin kun, tunteita, jotka sä sidot siihen tapahtumaan? Mulla itsellä on ollut sillä lailla, että minä en niin kuin, näe niitä välttämättä niin kuin minä, että minä näkisin niitä, vaan se tulee niin kuin tietona. Että ja. se tuota, No tosi voimakkaita ja silloin se selkeytyy niin se koko peli, että totta, se on niin äärettömän jännä, että miten se näyttäytyy sillä lailla. Ja toki joillakin se näyttäytyy semmoisena elokuvana tai jollakin muu- muunlaisena, mutta se on niin monin pivahteinen se, miten se yksilölle kellekin ilmenee. Että, mulla oli kaveri siellä, joka näki niin kuin, vähän niin kuin piirrettynä ja hänellä oli sammakot siellä, jotka jutteli. Ja tuota, se ottaa jonkun hahmon ilmeisesti välillä minkäkin. Tuota. Mutta se, mikä siinä hauskinta on, niin ne kaikki, mitä siinä on jutellut, niin ne on kuitenkin ihan kuranttia asiaa, mitä siinä on tullut ja ne on tapahtunut. Mm. Ja osa on semmoisia, että tuota, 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 ei niitä olisi niinku ikipäivänä älynyt siinä niin sanotusti selvistä pää alkaa järkeille. muun muassa tämä, niinku, tämä rytmian perustaja Kostarikassa, niin hän löysi silloin alkujaan niinku, sen, vastaukseen, että mikä hän on vaivannut koko ikänsä. Ja hän oli tosi niin kuin, vaikea elämä takana. Tosi paljon uumetaustaa ja alkoholitaustaa ja väkivaltakäyttäytymistä ja kaikkea. Ja tuota, varsinkin miehiä kohtaan niin kuin, tosi väkivaltana aina humalapäissä ja näin. Ja hän oli vielä, tai meni, meni tämmöiseen psykedeeli juttuun mukaan ja tuota, se näytti sieltä Milloin, hän oli viisivuotias ja näki, miten hänen isoisia käytti hyväkseen sitä. Ja se ei tuota, itse ollut sitä muistanut tai tiennyt edes tapahtuneeksikaan. Mutta se oli se juuri syy, minkä se sieltä kaivoi. sitten siitä lähti niin se parantumisvaihe sitten liikenteeseen. tämmöisiä voi olla, että siellä voi olla aika niin kamaa niin sisällä syvällä. Kerrotko hieman siitä samaani niin merkityksestä muuten, että millainen se on se rooli ja kuinka tärkeä se on, että se puoli on tavallaan kunnossa, koska kun tämä nyt on nostanut päätään meillä ja maailmalla muutenkin, niin saa vissiin aika tarkkana olla, että on oikeassa paikassa, niin kuin teki olitte tutkimusta tehnyt aika paljon. No joo, kyllä tuota, meillä me että kaik kaikessa missä liikkuu rahaa, niin siellä myös liikkuu sitten hiukan epäilyttävää sakkia. Ja, tuota, minun mielestä niin siellä on markkinoilla todella paljon semmoisia hämäsiä shamaaneja, joilla ei välttämättä ole niin kuin sitä, sitä niin kuin taustaa oikein näitä käsitellä. Ja tota, itse uskon, että sillä on niinku tosi suuri merkitys, että kuka siellä on niinku fasilitaattorina tämmöisessä tapahtumassa. Ja niinku tuolla Kostarikassa tai Kolumbiassakin, niin hän ei ole yksin siinä. Siinä on niitä hänen kavereita tai apu samaan ja mitä niitä nyt onkin, niin niitä on varmaan kymmenkunta plus sitten siinä on bändiä ja kaikkia, jotka uustaa näitä tota, itse niin tässä prosessissa, että silloin minä sanoisin, että 2,30 henkeä oli tuolla Kolumbiassakin pelkästään huolehtimassa siinä, kun jengi kävi sitä matkaa läpi. Mutta tota, ei tietenkään kompetenssi riitä siihen, että minä pystyisin niin erottelemaan, että mikä on niin oikea ja mikä on väärä. Mutta sen me pystyn niin kuin omalta kokemukselta sanomaan, että tämä missä mä olen käynyt, niin sen kyllä tunteen niin luissa ja ytimissä saakka, kun se alkaa niin kuin niitä mantroja ja näitä lauluja tekemään. Se on jännä, miten se kaikki väreet, mitä hän tekee siellä, niin se vaikuttaa koko yleisöön. Jos alkaa siellä jotakin mantraa vetämään, niin se saattaa yhtäkkiä alkaa siellä salillinen ihmisiä oksentamaan. Sitten kun se tekee semmoisen parannusringin, niin ihan fyysisesti mitä lähemmäs se tulee, niin sen, sen kauheampi reaktio alkaa itselle tulla. Kyllä sillä on joku semmoinen mieletön taito on siinä kanavoja ja sitä voimaa. Ja se, mitä me on ymmärtänyt siinä, niin hän itse sitten puhuu, että hän ei itse ole se, joka niin näistä parantaa, vaan hän niinku kanavoi hommaa läpi. Ja tuota, itse joutuu niin duuniin kuitenkin, että se joutuu tavautuu ja vähän niin kuin luikertelee siellä mukana. mukana. Mutta tota, nämä on muutenkin sillä lailla kauhean vaikeita asioita niin kuin puhua, koska olen huomannut, että somessa varsinkin, kun olen tästä puhunut, niin Uh, esimerkiksi niinku, kristiuskonnolliset ihmiset monesti ottaa aika pakille, että nyt sä oot niinku, pahojen voimien äärellä. Ja... Tämä on niinku, sellainen aihe, joka aiheuttaa tuota, tosi paljon niinku, semmoista vastareaktiota myöskin, jos esimerkiksi uskon, uskon, uskonto on jonkunlainen, mikä kieltää niinku, tämmöiset houkut. Niin, niin, niin... Kyllä kyllä, ja niinku toi, nyt kun tässä on seurannut viime vuosia ja verran... Niku tämä psykedelien kehitys niin kuin myöskin terveydenhoitopuolella ja tutkimusta tehdään koko ajan enemmän ja enemmän, että ollaanko silloin aikanaan niin 60-70-luvulla niin menty vähän liian pitkälle, kun on tavallaan vedetty viemäristä alas kokonaan, kokonaan psykedelit ja niiden niin kuin mahdollinen terveysvaikutus ja, ja mitä kaikkea voitaisiin sitten muun muassa erilaisten traumojen ja, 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 ongelmien parissa sitten toimia, niin tuntuu, että sekin, sekin keskustelu, niin sekään ei koskaan pääse oikein terveeksi, kun ihmisillä on se mielipide, että se on pahasta, niin se on pahasta. Joo, Joo ja mietties, se on varmaan tullut sitten myöskin osaltaan ehkä uskontojen kautta, koska tuota, onhan nämä niin alkuperäiskulttuurit, kun näitä on tutkimuksia tehty, niin ne on kuitenkin tuhansia vuosia vanhoja juttuja, mitä ne arrastaa muun mm. muassa tuolla Etelä-Amerikan suunnalla, että siitä on käsittääkseni... en mene nyt tuossa niitä vuosilukuja sanoa, mutta että 6000 vuotta sitten ei ole tätä touhua niin tehty. Että ne, ei ne ole mitään niin Uusia hommia tai tämmöisiä, mutta toki niin kuin nykypäivänä niin kuin moni asia lähtee hanskal, hanskasta ja tota se, että kaupallistetaan, niin siihen liittyy myöskin sitten justiin näitä riskejä, mistä puhuttiin, että kuka niitä sitten vetämässä ja missä, mitä, mitä juotetaan ja mitä syötetään, niin kyllä noiden kanssa niin on hyvä pitää semmoinen järkikin päässä, että moni kun multa on kysynyt, että tuota, suositteleeko me jollekin, niin en missään nimessä että tuota se vaatii ainakin sen, niin sen, tutkimuksen siihen, että haluaako lähteä tekemään ja kuka sen tekee. Ja mien voi tietää, että kenen pakka niin kestää, koska kyllä noihin niin sisältyy myöskin semmoinen riski, että siinä on ihan selkeästi niin semmoinen psykoosin vaara muun muassa olemassa. Että, tuota, kyllä ne niin voimakkaita ne jutut on, mitä sinä koetaan. Itellä ei niin sillä lailla bolsit riittäisi sanomaan, että tämä nyt on kaikille, ei missään nimessä. Että kyllä me tiedän kaveripiiristäkin semmoisia, että tota, ei ole mitenkään hyvin mennyt ne reissut, että on kokenut niin, kuin niin voimakkaita voi ja ne on jäänyt sitten jälkeenpäin ja jäytään vielä päälle. Et kyllä niissä niin kuin sillä lailla myöskin sitä riskipuolta kannattaa niin kuin arvioida ennen kuin lähtee tota, edes harkitteen koko aamuun. No sä tässä nyt kun sanoit, mitä montako kymmentä kertaa käynyt? No on no, ollut aina neljän seteessä ne. Ja. Et siellä on niinku viikon aikana, puolentoista viikon aikana neljä on vetty läpi. Ja tota, onko me nyt niitä viisi, kuusi kertaa käynyt? parikymmentä kertaa. Nyt kaiken kaikkia tullut. Ja tota, nyt on alkanut vasta itse niinku pääsee jyvälle siinä, että okei, että näinhän tämä alkaa niinku toimimaan. Että, tota. kyllä se on, se on, jännä maailma. Ja sitten kun se on vielä... Se saattaa kuulostaa vähän semmoista vuuhaa hommilta, mutta tuota, kun Universumin tiedon kanssa ja voimien kanssa ollaan, niin se on niin iso se aihealue, mitä sieltä louhii ulos sitä kamaa, niin se alkaa välillä niin naurattamaan itseäkin, että tuota, kuinka rajoitteellinen sitä oikeasti on. Eli tarkoitatko sinä sitä, mitä on myös kuullut, että ihmisi, ihminen voisi kokea tässä ää, jonkinlaista yhteyttä, siis että olet yhteydessä sillä universumin kanssa, että sä tosiaan saisit jotain tietoa, mitä sä et tiedä, että sinussa on? Joo, kyllä. Ja sitä tullut. on tullut niinku joka kerta jossakin muodossa. Ja tuota, se, on, se on vaan mieletön. Mutta kun se on niin hullun tuntuneen, se, me tiedän se itsekin, kun sitä alkaa niinku puhumaan ääneen, niin sen takia me niinku kauhean mieluusti olla tätä välttämättä mm. keskustelussa esille, koska tuota, se, ihmiset alkaa katsoa, että nyt se on, niinku se on lopullisesti, että se keskustelee ja kaikkien kanssa. Mutta kyllä se, siellä on niinku monta, Näkyy tullu, tullut, että kaikki on värettä ja kaikki on energiaa ja kaikki on yhtä, yhtä mm. niin sanotusti ja tietoa. Ja kyllähän se, jos sitä lähtee niinku ihan tieteellisesti, niin kyllähän tätä niinku ihan tiedemiehenkin sanoo, että kaikkihan on energiaa. Että osa on pakkaantuneempi johonkin muotoon kuin toinen, mutta tota, kyllä se, niin kuin se tieto siellä liikkuu ihan tuolla astraalitasollakin niin sanotusti. Ja kaikki värisee joka Joo. tapauksessa. Sä et siis näe minkäänlaisia niin kuin tällaisia hahmoja, koska mä lueskelin tuossa aiheesta, niin mielenkiintoisia on tullut tällaisia myös, sitten vaikka olisi niin kuin täysin toisistaan ihan eri puolilta maapalloa tulevia ihmisiä, ne saattaa siis nähdä kuitenkin saman kaltaisina jotkut tietyt hahmot, jotka välittää näitä tietoa. On siellä ollut sillä tavalla, että nuo, nuo no geometriset kuviot, ne on pari kertaa ollut itsellä, että niitä on tullut, ja sitten tuota, kerran mulle suoritettiin semmoinen sydänleikkaus, niin tämmöisten pienien, miksi niitä nyt sanoisi, avaruusolioita tai semmoisia minionin tyyppisiä tyyppejä, niin ne teki mulle semmoisen jonkun sydänparannuksen. Ja se oli tuolla rytmiässä, ja sitten me siitä niin juttelin, niin ne on kuulemma aika yleisiä siellä, että tuota, näitä samantyyppisiä on ollut. Ja sitten siellä oli niin muitakin eliöitä, mitä tuota, kuulemma niin käypii useammin. Tuota, Okei. Okay se on tosi hämmentävän kuulosta. Ja sitten kun itsekin alkaa niinku miettimään, niin tota, on se kyllä aika erikoinen meininki. Mutta tota, kyllä niitä näköjään on. Mutta Pites, pystyisikö näkemään sellaista vaihtoehtoa, että tässä niinku tavallaan ne kaikki, kaikki niin sanoit, koet sen, että ne on tässä. Että mitä olisiko siinä jotain jonkin ulottuvuuksien kanssa tekemistä? Kyllä me luulee, että kyllä, näistä ulottuvuuksista paljon on puhuttu ja tutkittu, että tota, ihminenhän nyt näkee rajatun verran niitä ulottuvuuksia ja tuo nyt näköjään aukaisee vähän niin kuin portaaleja ja muihinkin taajuuksiin. Että tuota, kyllä me ja tuota, mm. se on aika vaikea tuota, loppujen lopuksi sitten kuitenkaan alkaa linjaamaan, että se asia näin olisi, koska... Tuota, Kuka sitä uskoisi? Ei. Ja sitten tuota, justiin, se monesti kääntyy siihen, että hei, että sehän olit ottanut sitä DMTtä, että se aiheuttaa hallusinaatiota tai on huumausaine tai tämmöinen, se monesti luiskahtaa siihen suuntaan sitten se keskusteluaihe, ja se ei niin tavallaan sitten vie kuitenkaan niin sitä asiaa niin yhtään mihinkään. Mutta sitten kun niin on miettinyt tuota, että me ei jaksa enää niin käyttää aikaa niin siihen niin puolusteluihin tai sun muihin, mutta niin faktuaalisia tämmöisiä mitattavia asioita, mitä on niin helppo sanoa, että miten se on niin oma elämä on vaikuttanut, niin silloin ensimmäisen retriitin jälkeen niin, Mulla jäi niin nuuskan käyttö pois. On kuitenkin sitä nuuskaa survanut huuleeni ala saakka, niin se tipahti ekaan reissun jälkeen veke. Ja nyt sitten vähän reilu kaksi vuotta sitten loppu tuota alkoholin käyttö. Mä noin yli kahteen vuoteen ottanut isän raakaa alkoholia. Ja sitten myöskin niin, on ollut niin koko aikuisikäni niin unen kanssa ongelmia. Mä oon unilääkkeitä syönyt aika paljonkin ja rauhoittavia ja Käyttänyt noita ADHD-lääkkeitä, että pysyy niin jollakin tavalla räpylässä, niin kaikki nämä on jäänyt pois ja minä nykyään nukuun tosi hyvin. Ja saan tuota uneenkin hyvin, että tuota ne on niinku tuo homman myötä. Et kyllä se, kyllä se niin ihan selkeästi, siinä on tullut tosi hyviä juttuja ja se mikä se aiheuttaa, niin sieltä on niin poistunut semmosia, möykkyjä niin kuin sisältä, että Mikko on aiheuttanut sen, että minkä takia mä oon ylipäätään niin alkanut alkoholia ottaa, tai sitten niin kuin mikä aiheuttaa minun ajatuksissa semmoisia, että me saa unta. Sehän on monesti semmoinen ylivilkkaus mikä ennen nukkumaanmenoa alkaa käymään, niin nykyään mä pääsen semmoiseen tilaan, että tota, ei minun tarvi seuraa omia ajatuksia hiukan kuin elokuvia, ja sitten ne alkaa kyllästyttämään ja, ja, sitten ne loppuu, ja Joo. Toi nikotiini alkoholi vielä, niin kun et on niitä nyt sitten tarvinnut, etkä ole ottanut, niin onko se ollut semmoinen, vai että se on vaan jotenkin jäänyt pois, että vai onko siinä semmoinen jonkinlainen päätös tullut mukana, että nyt mä päätän, että en tarvi niitä, vai onko se vaan, että sitten sulla ei ole tehnyt kumpaakaan niin eikä ollut tarvetta? Tuota, se oli aika jännä, kun minä sitä justiin tuossa tänään itse asiassa viimeksi juttelin siitä, että niin alkoholin kanssa, niin onhan me aikaisemmin niinku päättänyt monta kertaa, että nyt, nyt mulla ei ilman ja näin, mutta se on nyt saatanamoinen tuska ollut, kun se on joku kalja tullut päälle, että alkaa tekemään mieli tai saunakaljaa tai se niinku tulee semmoinen hytke, että nyt joku onnistuminen tai negatiivinen juttu pitää vähän turruttaa, niin Tämmöiset on jäänyt niinku pois kokonaan, että mulle ei ole tullut ei, tämän kahden vuoden aikana niin ei kertaakaan semmoista aaltoa tai fiilistä, että me ottaisin se ei se tullut mieleenkään, että tekisipä mieli ryypätä. Ja se on outo, koska me en osaa sanoa, että mitä hemmettiä siinä nyt sillä lailla sitten loppujen lopuksi tapahtui. Me kävin silloin, se oli niinku vuoro, sen koko yön mittaisen seremonia aikana, niin me kävin läpi tätä meikäläisen ryyppäämisen tarve. ja siinä oksennettiin kaikkia näitä, näitä tuota mitä siinä, on, on nyt kaljapäissään tullut tehtyä ja kaikkea näitä käsiteltiin läpi ja sitten me sain anteeksi niitä. Ja se oli vähän niin kuin synnin tunnustusta ja puhistusta samaan aikaan. Ja sitten kun se oli niin selkeä se touhu, niin se tietoisuus siitä, että mitä se alkoholin käyttö meikäläisen kohdalla voi pia aiheuttaa, niin on kohtuullisen selkeä. Ja kun minun kohdalla se on semmoinen, että tota, mulla ei ehkä jää niin ränni niin sanotusti päälle, mutta silloin kun me on lähtenyt ottamaan sitä viinaa, niin ei, ei, se ole koskaan jäänyt niinku siihen yhteen kaljaan. Et sitä on vettu aina niinku päätyyn saakka ja sillä lailla, että on kanneltu sieltä sun täältä pois. Ja se on ollut semmoista, että siinä on niinku kuskina ollut joku muu tyyppi kuin meikäläinen. Niin, niin tota, se on mulle ihan täysin selkeä, että jos me sitä lähtisin nyt edelleenkin harjoittelemaan, niin ei se pysyisi ed edelleenkään niin ja en mennä niinku mitään syytä, että miksi me tuon tuo asiakas enää niinku leikkimään, kun mä oon nyt siitä saanut jo kerran puhtaa paperit nyt, että tota, vähän koittaa jollakin muilla strategioilla menemään. Niin. Tämmöinen siinä on. Joo, onko jäänyt jotain, kun sä sanoit tuossa, että myös, että se niinku tavallaan laittoi mieltä uuteen järjestykseen ja kestää aina hetken aikaa siinä niinku järjestellä niitä, niin onko siinä tapahtunut jotain kehitystä? Tarkoitan niistä ensimmäisistä kerroista nyt sitten näihin myöhäisempiin. Järjestyykö se jotenkin se mieli- ja päänuppi nopeammin, kun on käynyt useamman kerran? Vai hita? Kyllä se ehkä niin kuin tulee vähän automaattisemmaksi se prosessi, koska tuota, onhan se sillä lailla, kun siellä itse seremoniassa se koet kaikkia näitä, että se on niin yhtä universumin kanssa, se oot niin jää ikuinen olento ja kaikkea tämmöisiä niin energiaa ja sun muuta. Mutta sitten kun sä tuut takaisin tähän maailmaan niin tavallaan ihan normaalisti ja ihmisellä on jatkuu, niin aika äkkiähän sitä alkaa tätä ihmisellä on skeidaa kuitenkin tähän kerryttää ympärille, niin aika äkkiä ne unohtuu aina ne opitut jutut ja niistä tulee vain muistoja. Ja tota, Tietenkin sitten sit, kun on käynyt useamman kerran muistuttamassa itseä tästä, että tuota, ei tämän elämän tarkoitus välttämättä ole pelkästään tuo 8-4 duunia raataa tuossa perseverillä ja kyräillä maailmaa ja välillä vettää kaljaa sitten pituutuksiin, niin tuota, se tekee tästä elämästä paljon kivemman ja semmoisen tuota, lohdullisemman, kun sä tiedät, että kaikki menee tosi hyvin ja sulla on kuitenkin, niin mulla on ollut paljon semmoisia oppi, tunteja niin kuin karmasta ja kaikesta tämmöisestä, että kaikki teot, mitä sä teet tai touhuat, niin loistaa niin eteenpäin, niin sitä on alkanut automaattisesti myöskin suhtautumaan itseensä ja omiin tekoihin sillä lailla, että sitä koittaa niin tehdä semmoisia hyviä valintoja automaattisesti. Ja tota, onhan se nyt ihan jär järkeen käypään semmoinenkin, että jos sä oot niin kohtuullisen OK-tyyppi OK muille, niin silloinhan se elämäkin alkaa niin oikeasti kohteille. Niin Kivemmin se, että sä oot täyskyrpä muille koko ajan tai kaljoissa, niin tota se elämänlaatu muuttuu ihan erilaiseksi ja mä oon sen kokenut niinku semmoisena ihmeenä, että oon saanut niinku tämmösen, tämmösen tuota tavallaan niinku tietoisuuden siitä, että sun, sinun niinku oikeesti kaikilla teoilla ja mitä sä pistät niinku eteenpäin, niin sillä on niinku iso merkitys ja on se sitten tuota tekojen tai sanojen tai ajatusten tai minkä kautta tahansa, niin silloin on iso merkitys. Ja jos ajattelee pelkästään omia niinku ajatuksiakin, niin on sillä helvetin ero, että jos se kyräile koko ajan päässä ja niin vaikka et sanoisi sitä uloskaan päin, kiroat että kun kaikki on niin perseestä versus se, että ei ajattele vaikka yhtään mitään tai sitten tuota, koittaa niinku suhtautua asioihin positiivisesti, niin tuota, kyllä se vaan niinku, se positiivinen meininki niin tuopi paljon enemmän iloa elämään ja Toi aika hauska, kun mulla oli silloin puolitoista vuotta sitten yksi seremonia ja mä silloin kävi tätä kauppahommaa läpi. Mä olin niin, kuin niin loppu tähän touhuun ja me... Mulle silloin oli joku entiteetti siihen ilmeisesti. Se oli vähän fraktaalista kasattu tyyppi ja me sille sanoin, että mua aika niin kuin oikeasti vittu tämä riittää tämä kauppahomma. Ettei... jatkuvissa veloissa niin kuin monta kymmentä vuotta, että eikö tälle saisi jo niin kuin päätepistettä ja olisi kiva niin kuin nauttia jostakin muustakin kuin pelkästään tästä touhusta, niin se on vain jäänyt mieleen, kun se sanoo siinä, että, että no pistetään se homma ojennukseen. Ja siitä meni vajaa kaksi kuukautta, niin olin tota, neuvottelemassa keskon kanssa tämän putiikin myymisestä. Ja siitä sitten vähän reilu puoli vuotta eteenpäin, niin kauppa oli myyty ja elämä muuttui. periaatteessa ilman tuota rupattelua niin ei välttämättä olisi tapahtunut tätäkään isoa niin muutosta. Tämä on hyvin koomista, koska mä mietin tuossa edellistä vastausta, kun puhuit siitä, niin mä mietin koko ajan sitä, että miten mä niin saisin, että kehtaaks mä kuinka kysyä tämän kysymyksen, että kun tämä kauppamyynti oli tässä just pari vuotta sitten, milloin se sitten tapahtui, ei sitä niin kauan vielä ole, että kuinka paljon näillä oli vaikutusta siihen, mutta sä tulit siihen ihan, ihan tota itse oma-aloitteisesti, niin ei tarvinnut mun miettiä sitä, että miten mä sen sulta kysyisin, että tällä, näillä siis asioilla on tapana liittyä toisiinsa isoilla elämän mullistuksilla. On joo. jos me nyt ajattelee, että mitä tässä on, niin kuin tehdään vaikka 15 vuoden aikajana tähän näin, niin tota viimeisen kahden ja puolen vuoden aikana, kun mä oon näi, näitä alkanut tekemään, niin minun elämä on muuttunut positiivisempaan suuntaan ihan äärettömästi. Että jos ajattelee, että alkoholi vekee, unettomuus vekee, toki unettomuutta joskus on aina niin normaalillakin ihmisillä, mutta semmoinen niin kuin rakenteellinen unettomuus, se on pois. Sitten on niinku ura täysin uusi. Elämäintoa ihan enemmän kuin koskaan ja näin. Ja sitten myöskin niinku semmoinen... Minttu aina on sanonut, että mulla on aina ollut semmoinen puolen vuoden kierto, että me menen niinku tosi mustiin ja tota, alan sitten, tota, no, on masentunut ja kaikkia, niin ne on pois. Ja tota, en tiedä. Mulle on niinku semmoinen, vähänkin alkaa tulla masentunut olo, jostakin tuolta syvältä, niin sitä alkaa niinku huvittamaan heti, että ei helvetti, että tältäkö se tuntukin, Ja vähän niinku alkaa puistottamaan ja se lähtee vekeen. En tiedä, se, se on ihan mieletön. Mä on niinku niin helvetin onnellinen siitä, että tuota, on saanut niinku tämmöistä niin sanottua normaalia, että ei niinku ole mikään semmoinen tumma verho koko ajan päin mm. päällä menossa. Se toihan siis kuulostaa mahtavalta. Mietin myös, kun kuitenkin kyseessähän on, olisi niin kuin tosi yksinkertainen asia, jos vaan kaikki pystyisi siihen ilman mitään siis suurempia seremonioita, kun kuvailit siis, että mitkä ne muutokset on ja, ja niin kuin ne, että ajatella positiivisesti ja, tai olla ajattelematta mitään. Mutta se on aika jännä, että sitä niin kuin ihmismieli tarvii jotakin aika järisyttävää, on, on niin että on, ja se pystyy, pystyy sitten niin kuin ajattelemaan tavallaan oikealla tavalla. On joo, niin ja täytyy muistaa sekin, että en mene tässä pidä itseäni pyhä, niin kuin sillä lailla pyhempänä. Totta kai mullakin tulee edelleenkin niin semmoisia huoppia, mutta niistä kuopista pääsee paljon nopeampaa ulos. Sitten tuota hmm. monesti niin kuin hermo menee, mutta emme pysty kauaa pitää sitä hermoa poissa, koska mä oon niin tietoinen hmm. sitten, että nyt me taas alaan niin pölyäilemään tässä, niin se palautuu paljon nopeampaa sieltä. Ja sitten edelleenkin niin näitä on muitakin keinoja olemassa kuin psykeedi Että Jos ajattelee sitä, niin sitä DMTtä, mikä tuossa juomassa on, niin pelkästään niinku semmoinen voimakas hengittäminen, esimerkiksi vaikka Wim Hofin nämä hengitystekniikat, missä tehdään niinku semmoista hyperventilaatiohengitystä, niin omat keuhkot ja semmoinen voimakas inhaloiminen, niin sekinhän vapauttaa luontaisesti sitä DMTtä. Ja mä oon tehnyt niitä hengitysarjoituksia voimakkaita, niin ne muistuttaa hiukan sitä samaa tilaa, missä pääset niin eteenpäin. Tai sitten kylmäaltistukset tai sitten meditaatio tai mikä tahansa muukin, niin nämä on tosi hyviä olemassa mutta kun olin itse silloin niin semmoinen junttura kaikkien tämmöisten kanssa, mä olin jo päättänyt, että ei mulle toimi mikään tuommoinen hippi hörhöily, niin tuota, mm. se ilmeisesti vaan vaati mulle vähän niin jy jykevämmät konstit tähän, tähän niin alulle menoon. On, joo, näköjään. Ja sitten tuo oli aika mielenkiintoinen, just niin kun mainittiin tuon kylmän, niin me 2018 aloin, me kävin Vimhoffin Wim Hofin hengityskurssilla Haimaassa ja meillä oli siellä myöskin kylmäaltistusta. Ja mä olin ennen sitä, niin mä olin käytännössä niin kuin melkein joka kuukausi, jälleen niin kahden kuukauden välein kuumeessa tai jossakin niin putilassa. Joo, niin, niin olin jossakin semmoisessa kiputilassa ja minä luulen, että se tuo minun stressi, mitä minä en pystynyt niin altisti sillä lailla, että me tulin kipeäksi tosi helposti. Ja tota, sitten kun aloin tekemään niitä kylmäharjoituksia ja tota, hengitysharjoituksia, niin sen 2018 vuoden jälkeen tähän päivään saakka, niin minulla on kerran ollut lämpöä, eli kuumetta ei ole tullut kertaakaan ja se oli 37,8 oli. Vajaa kaksi vuotta sitten, kun mä sain koronan, niin tuota, se on ainoa, mikä on ollut tässä semmoinen niin kuumettilaa sen jälkeen. Ja me uskon siihen, että tuota, tuommoinen tietoinen niin kuin stressin hallinta ja sitten kylmäaltistukset ja hengittämistä ja tämmöiset, niin ne nostaa tuota immunivastetta kohtuullisen hyvin. Ja nekin on vain yksi sitten keino sitä ja justi tässä koko niin kuin tässä konseptissa sitä niin kuin hallita. Että tuossa on mieletön voima tuossa robassa ja kehossa ja mielessä, kun sitä alkaa vähän niin kuin Tutkimaan. Ja tuota, ei, ei, enkä sano, että minä tässä mikään niinku ekspertti olisin, mutta tuota, havainnut vain, että to, tosi hyviä juttuja. Mehän en ole sen vuoden 2018 jälkeen, niin 95 prosenttia minun suihkuista, niin me aina kylmänä ne käytä niin lämpimiä suihkuja enää nykyään, nykyään ollenkaan. Eli jonkinlainen tuommoinen, en mä tiedä, alkaa kuulostaa niin askeettiselta meiningiltä siinä mielessä, että jonkinlainen <hah> itsensä rankaseminen. Kai se makaako se piikkimatolla? Ei, mulla vaimon makkaa piikkimatolla, <hah> mutta se on itse asiassa oikeasti, se on paljon makeampi se kylmä suihku, kuin tuota, lämmin, kun siihen tottuu. Nyt kun meet johonkin lämpimään suihkuun, niin sulla on semmoinen niin ahistava tunkkane olo, mutta sitten kun vettää ihan jääkylmään suihkuun, niin tulee semmoinen... Niin Mahtavaa fiilis. Hän on niin elossa. Ja me yhdistän siihen yleensä saunan. Me tehdään sillä lailla, että me menen saunaan ja aika hissuksi nostaa lämpöä niin, että tulee aivan semmoinen hiki tila ja sen jälkeen kylmää ja ehkä vielä saunaa ja sitten kylmää ja siihen lopeta. Nyt kun on lumeet tullut, niin mulla on tuota tyttären kanssa tapana, me käymään kävelee paljas jalalla niin päällä pelkästään niin taloa ympäri ja se on semmoinen minuutin kävelyrinkiä me tehdään joku 2-5 rinkiä siinä ja on tyttö, -vuotias, niin tota, se on vuotias, niin se on innostunut siitä ihan sikana tästä kylmähommasta. Se tulee sun jalanjäljissä siinä lumessa sitten ihan sananmukaisesti. Joo, <tot> mutta tuota se on sanonut, kun se, mä oon sille kertonut, että mä oon käynyt siellä Kostarikassa oksentelemassa, niin siihen sitä se on, että hän ei kyllä lähde ikinä sinne, että siellä pitää niinku oksennella. No ei, Ei no lähe. ehkä ei ole hyväkin, että on sellaiset aatteet vielä no. tässä vaiheessa. Mutta sitten tuli tuossa mieleen, että onko tämä niinku, suomalaisten saunominen ja avannossa käyminen niin jonkinlaista meidän kevyempää versiota sitten. Kyllä me uskon, että siinä on niinku pointtinsa ja olen tuota, niin pohtinut sitä, että sitä pitäisi sitä niinku saunaa ja avaantoakin niin vähän tietoisemmin, että Monestihan niinku se avanto tehdään sillä lailla, että se veät niinku semmoiset hirveät hikilöylyt ja sitten hyppäät sinne avaantoon niinku käytännössä ja kiljut sinne mm. ja juokset takaisin. Mutta sen, senkin pystyisi tekemään niinku sillä lailla, että otat sen saunan ja sitten meet ihan rauhassa sinne avaantoon ja tunnustelet, että kun se alkaa se kylmä sieltä tulee. väät vähän appea ja hengittelet siinä ja vaikka 15 sekuntiakin on kaulaa myöten, mutta ei lähde niinku panikoimaan sen kanssa, kun se monesti iskee se shokki, kylmä, niin ihminenhän lamaantuu siinä sillä lailla, että se alkaa tuota hyperventiloimaan. Mutta jos sä otat sen niinku ihan rauhassa ja tasannutat hengityksen ja oot vaan siinä ja syleilet niin sanotusti sen kylmän vastaan, niin siinä on ihan erilainen meininki heti sen jälkeen. Olla tietoisempi tavallaan kaikista koko ajan. Niin kun, Joo. Mitä tekee. Kyllä. Mulle, mä samaistun tossa siis tällaiseen asiaan, kun mulla jotenkin, tässä kun mennään tämmöistä niin aika tasasta, harmaata aikuiselämään, niin sitten käy semmoisia mm, lämpimiä, pikkusia flashbackkeja jostain sieltä lapsuudesta ja nuoruudesta, mistä mä en saa oikein kiinni, että varsinaisesti sitä paikkaa tai että mistä tämä johtuu. Mutta sitten kun se tulee sellainen niin tunne siitä ja huomaa, että hei, nythän kävi joku tällainen, en tiedä, joku eritty, joku hormoni, että käväs niin kuin tosi hyvä fiilis, niin mä yritän sitten aika nopeasti, kun tämä on käynyt, niin pyrkiä jotenkin saamaan sen takaisin sen, <laughs> sen saman niin kun, mm -hmm tunteen siitä. Ja pari kertaa mä nyt on mielestäni niin siinä onnistunut, että pääsen, niin kuin, en koskaan saavuta sitä, kun se kerran tulee se flashbackin ihan samaa. Mutta että pystyy niin kuin jollain Joo. tavalla saamaan sen takaisin sen, ja sitten, sitten nämä on just aiheuttaa sellaisia keloja päässä tavallaan, että ai niin, tollasiakin, että toi tunnehan oli täysin erilainen tunne, kuin mikä mulla on, en muistanut, että mulla on ollut tollainen tunne. Se on erilainen hyvä tunne, tiedätkö, mitä nykypäivänä kohtaa. Että tämmöisiä Joo. niin kuin jotakin. Ja tämä on just sitä, mikä tuossa tulee mieleen, että niin kuin, jos vaan tarkkailee sitä omaakin niin kuin jotakin tietoisuutta koko ajan, niin sieltäkin voi löytää sitten sellaisia, mihin niinku ihan kuvaan keskittyy, niin voi oppia jotakin työkaluja kenties löytämään. En tiedä. Matkallaan tässä olla. On, on. Joo, ja sitten se on ylipäätäänkin tuo ihan mielenkiintoinen tuo omien kelojen tarkkailu, koska tota, kyllä mä oon niinku viihyttänyt sillä, että mä oon vaan katellut, mitä niinku ajatuksia päästäkin nousee, niin kyllä sieltä välillä tulee aika hullua <coughs> kamaa niinku ulos. Ja tota, sitten kun mä oon itse ollut aina semmoinen kohtuu spontaani ihminen ja mä oon niinku monesti ollut myöskin sillä lailla, että mä olen tosi impulsiivinen, että me lähden toteuttaa kaikkia, mikä sieltä niinku päästä nousee ylös, niin sehän on ihan kaoottinen se elämä, mikä sitten niinku muodostuu kun mm. jokaista, tiedätkö, sä lähdet niinku venguloimaan niiden perässä, niin nyt, nyt, nyt sitä pystyy hiukan niinku vaan seuraamaan, että okei, että tämmöistä kamaa sieltä niinku erittyy. Mutta emme tee niille niinku mitään, että me ei lähde jatkojaloistaan niitä ajatuksia yhtäisen pitemmälle tai sitten toteuttaa niitä, mutta tota, anna vaan niiden tulla ja mennä ja leijua. Hmm. Onko sulla muuttunut, sanotaanko sosiaalinen elämä muuten, nyt kun siis kohtaat ihmisiä, niin kohtaako niitä eri tavalla? No joo, mä on, se on muuttunut aika paljon, että minusta tähän tuli alkuun niin tosi erakko, äärimmäisen erakko, että mehän niin en missään tapahtumissa käy enkä, eikä mulla täällä ole oikeastaan niinku mitään semmoisia ystäviä, ketä me kävisin tapaamassa. Et mä oon niinku käytännössä ollut perheen kanssa ja koiran kanssa ja sitten itsekseen koko ajan. Ja se on aika hauska, että miten on alkanut niinku viihtyä itsensä kanssa niin hyvin, että ei tarvii niinku ketään ympärille. Ja se on ollut ihan miellyttävää, mutta sitten mä oon huomannut, että se jossakin kohtaa alkoi menee sillä lailla yveriksi, että me huomasin, että me aloin ahistumaan tuota ihmiskontakteista. No sehän alkaa menee vähän häiritseväksi sitten jossakin vaiheessa, että kun mm. tuota, Tuntuu, että pelkää ihmisiä, niin nyt mä oon alkanut harjoittelemaan sellaista läsnäoloa, että me pyrin niinku ihmisiä kun tapaan, niin koita olla niinku niin kiinni siinä hetkessä ja kuunnella ja olla niinku fiiliksissä sen ihmisen kanssa, kun se on siinä, että tota, mit, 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 miksi se on siinä ja tota, se on ihan hauskaa Kyllä. ollut, mutta tota Joo, ei, mut... ja siinä on varmaan jokaisella tekemistä. Mä huomaan itsessäni paljonkin sitä piirrettä myös, että siitä, siinä on ajatukset laukkaa jo jossain tulevassa. Joo. Niin kuin monesti, vaikka niin kuin pitäisi tajuta, että nyt, etkö, eiköhän nyt kannattaisi keskittyä tähän, kun sä oot jonkun toisen kanssa tekemisissä. Joo, no. Mutta tota... Tämä on vasta mulla harjoitteluasteella. Se on ihan vasta alkanut tämä, tämä läsnäolohomma. Ja nyt mä oon pyrkinyt niin kuin, myöskin semmoisiin tilanteisiin, että mä oon nyt vaimokin ihan yllättynyt, että me haluamme lähteä johonkin synttärikesteelle tai muualle, mutta me otan sen vähän niinku itselleni myöskin harjoituksena sen. Mut tota, sillä lailla, että ei mee niinku mikään semmoinen, että me ei jaksa mihinkään pariin lähteä istumaan niinku huvikseen, koska tota, siellä on sitten taas vähän erilaiset energiat liikkeellä, niin vielä ei olla siinä sarjassa mukana, niin, niin tota, mm. ne on saanut olla, mutta tota, se se on vain huvittavaa ollut se, kuinka siihen nähen kuinka paljon me silloin nuorempana poikana tykkäsin niin ravata ihmisten kanssa. Koko ajan piti olla jotakin actionia versus nyt, että jaksaa jäkittää jossakin mettässä niin tuntitolkulla, ettei ole yhtään mitään, niin se on ihan hauskaa. Eikä ei sahistu niistä omista jutuista, vaan niinku nauttii siitä, että saa olla. Niin tota, on, siinä, on, se vaikuttanut niinku hirvoisesti tuohon omaan... omaan tota Sosiaaliseenkin ympäristöön. <tuneet> no yksi päällimmäinen asia sulla selvästi on se semmoinen hetkessä eläminen, mutta tapanahan on katsoa hieman tulevaankin. Minkälaisia tulevaisuuden näkemiä Sampo, sä näet itsesi kanssa? Tuo, tuo, onkin aika laaja, laaja aihe. Että tuota... no, me alkanut niin työn puolesta, mä oon nyt vaihtanut niin sillä lailla alaa, että mulla on Levillä nyt tulossa matkailuun liittyviä hommia, että me ollaan siellä vuokraamaan kämppiä ja tässä on niin muutama semmoinen Täällä ylläksinkin suunnalla, mitä me vuokraamme, mutta tota, mulla on jotenkin semmoinen sairaan vahva usko päällä, että tota, nämä on vain jo, jotakin johatusta johonkin isompaan. Minun olisi haave jonkunnäköinen kohde mahdollisesti ehkä rakentaa jossain vaiheessa, missä pystyisi niinku tuomaan näitä elementtejä, mitä on niinku oppinut, ja niitä pystyisi mahdollisesti sitten jakamaan myöskin muille ihmisille, että jos ne löytäisi niinku vähänkään samantyyppistä jujua elämästä, että pystyisi vapautumaan omista tota, demoneistaan, niin se voisi olla semmoinen elämäntehtävä, että sitten saisi itsekin vähän kiksiä, että pystyisi niin hyödyksi tässä myöskin muille ihan niin omaakin esimerkin kautta. Ja ei tarkoita sitä, että me olisin välttämättä siellä opastamassa tai kertomassa, miten asioita tehdään, mutta että olisi joku paikka, mihin voisi tuua vaikka ihmisiä tai näitä mestareita, jotka näitä niin mistä on kokenut hyötyä, niin se voisi olla aika jees. Mut tota, tässä vähän jalostellaan sitä, mutta uskon, että kyllä tämä johonkin isompaan on viemässä. Ja kyllähän tämä siis Suomi paikkana ja Pohjois- tai Lapista varsinkin, niin kyllä luulisi, että maailmalta, maailmaltakin olisi tulijoita, jos tänne sellaisen. Tässä on niin paljon sitä sellaista ulkoa katsottuna mystiikkaa ja eksotiikkaa, joka varmaan auttaa myös virittäytymään sellaiselle tasolle, mitä noissa homissa ehkä tarvitaan. Se ei tapahdu omalla takapihalla. On joo, ja kyllähän se huomaa niin kuin ihan Lappi-ympäristönäkin, kun katsoo tuonne. Meillä on nytkin turistajaa ympäri maailmaa, ja ne no on aivan tuota, haltioissaan niin tuosta kylmästä kelistä tai jostakin puhtaasta ilmasta. Ylläksellä tässä Lapin alueella niin tämä maailma on ilma. ilmaa. Se ei ole enää mikään itsestään itsestäänselvyys, että se voit niin kuin, hengitellä tuolla ilman niin happisuojaimia tai juua niin suoraan vaikka tunturipuroistaan niin vettä. Niin. Se on niin aika monen eksotiitti. Ja puhumattakaan sitten kaikista näistä revontulista ja sun muista luonnonilmiöistä, mitä täällä luonnostaan niin luonnosta on, niin tota, kyllä täällä niin paljon on tarjottavaa ihmisille niin henkiseen hyvinvoinninkin kannalta. Niin ja mietin tässä, että sehän mainoslausehan sulla on siis selvillä tuohon, että jos tehdään hengitysharjoituksia maailman puhtaamassa ilmassa, niin mm. eihän sitä suurempaa valttikorttia voi olla. No ei sitä voi Ja se on ollut itse asiassa ihan hauska, kun mä oon muutamalle kaverille teettänyt sitä, että mä oon itse tehnyt niille pienet rumpusessiot ja tuota, ollaan vetty siinä hengitysharjoitukset ja käyty avannossa pulahtamassa ja rukka on ollut aivan täpinöissä, että minkä takia miellä lähden näitä vetämään. Sitten on ollut tyyli, että mä oon vasta kaksi-kolme kertaa sen tehnyt, mutta silti aivan niin kuin tohinoissa siitä, niin kyllä me uskon, että siihen sitten kun oikeasti joku, joka osaa tuommoisen kiskassa, niin siinä voisi olla voisi olla tuota aika paljon jujua. Sampo Kaulanen ohjelman nimi tai podcastin nimi on Mitä tulisi tietää. Nyt pitäisi tiivistää semmoinen sininen laatikko, mikä on aina oppikirjoissa ollut, että Mitä tulisi tietää ajohuaskasta. Pistipä siihen helpon kysymyksen. Eikö? Tiivistä nyt johonkin mittaan. No, aivaska on perinteinen lääke. Ja tota, minun mielestä sitä pitäisi jos sitten jotakin haluaa tietää, niin sitten sitä joutuu lähteä opiskelemaan. Me en osaa sitä alkaa kyllä tiivistämään tähän niin viikään laatikkoon. Että tota... <lipäät> ehkä se on, kun tämmöinen aihe on, niin ehkä ihan viisastakin, että ottako hän selvää sitten itse, joka, joka aiheesta listaa. Joo, kyllä se on parempi, että ottaa selvää itse ja ei missään nimessä tehdä niin kuin me olen tehnyt, vaan seuraa omia, omia vinkkejä. me, me, me sanoin, niin mie, missään nimessä halua olla semmoinen ihminen, joka, jonka takia joku... Niin Saapii jonkun psykoosin päälle, että tota, me sen takia niinku, jaksan toistaa tätä monta kertaa. Että se kannattaa niinku, ottaa selvää ja vielä sen jälkeen niinku, erittäin varovasti lähteä, jos huvittaa niinku, lähteä testailemaan. Tota, mulle on toiminut, mutta se ei ole taku, että se toimii kaikille. Tehän sellainen, että sitten kun se retriitti on pystyssä, niin mä tuustan tekee sen elämänmuutoksen sinne. Että mä panttaan siihen asti. Yritän tässä hengitellä ihan muuta. Me voidaan tehdä tuommoinen diili, mutta tota, kyllä mä oon sinne Kolumbiaan taas tässä ensi vuonna lähdössä. Ei muuta kuin vaan. no kahtotaan, kahtotaan. Eihän se. <laughs> me, Meidän sanoa, kun se yhdeksänvuotias tyttösi, että sinne Kostarikaan, mä kyllä lähde oksentelemaan. Mutta. Never say never, kiehtovaahan se asia on. Hei kiitos Sampo, että avasit mahtavasti kokemuksia ja elämää ja missä nyt mennään ja, ja tota, kaikkea hyvää. Kiitoksia. Seuraa ja osallistu Facebookissa, mitä tulisi tietää podcast ja Instassa nimellä MTT